Alipaine on nyt sanottu tosi monen kertaan, mutta se on tärkeä. Ja nyt sitten, kun jos, no ne, ketkä on tehnyt alipainemittauksen, ne tietää, että siinä se on monia tekijöitä ja pitää tehdä, ottaa ne huomioon ja mitata useammasta pisteestä. Et ihan jo tuuli vaikuttaa siihen alipaineen muodostukseen. Ja nyt radonin kannalta se tärkein alipaine niin on täällä lattiaraos, eli sieltähän se imetää ilma. Nyt tässä nyt on kuvattu ulkoilma sisäilman välillä, mutta mikä se alipaine on sitten sisäilma ja tämän maaperän väli, niin sehän on se ratkaiseva. Toki nyt tämä nyt kuvastaa jollakin tavalla myös tätä, että siinä on jonkinlainen virtausvastus ja häviö, painehäviö tuossa. Muuten sitten puhutaan neutraalitasosta ja missä on minkälainen jakauma näissä ilmavuotopaikoissa on. Onko se koneellinen poisto, koneellinen tulopoisto. Se on muuten yksi jännä. Meillä ei ole kauheasti vielä dataa siitä, että jos on koneellinen tulopoisto, niin miten nämä eri huoneet suhtautuu. Et joitain vihjeitä on tullut, että jos on ovet kiinni, niin makuuhuoneen ja eteisen välillä saattaa olla yllättävänkin iso ero. Riippuen osin ehkä niistä vuotopaikoista, mutta siellä talon sisälläkin voi olla näitä paineeroja. Tosiaan ilmanvaihtotekniset radonkorjaukset, niin se ilmanvaihdon parantaminen ja alipaineen alentaminen, niin ehkä parhaimmat mahdollisuudet onnistuu on silloin, kun se ilmanvaihto on aluksi tosi huono tai alipaineisuus ihan järkyttävän iso. Sitten jos ilmanvaihto toimii kohtuullisesti, niin sitten nämä ilmanvaihtoa parantamalla niin ei päästä kovinkaan hyvin lopputuloksi. Tämä on nyt sama kuva, mikä Tuomaksella oli. Eli jos se lähtötilanne on täällä, niin voidaan saada ihan hyvät alenemat. Mutta jos näitä on tutkittu ilmanvaihtoja vanhoissakin taloissa ja tyypillisesti se jo ihan kanavistoja pitkin, niin on täällä 0,2-0,3 kieppeillä. Et keskiverton asuntoon, jos lähtee parantamaan, niin se en tiedä kuin hyviä tuloksia. Ehkä se hyvin kuvastaa se kyselytutkimuskin, että ei ne keskimääräiset alenemat ei ole kovin hyviä. Tämähän on helppo kokeilla ja monet ehkä kokeilee sitä sillain toivotaan mielessä. Tässä tosiaan on pelkästään tämä ilmanvaihto, mutta se alipaine yhtä tärkeä tekijä. Yleensä tosiaan ilmanvaihtoteknisissä niin yleensä ihmiset jääneet alle 50%. Sitten erikoistapauksissa niin päästään yli 50% radonpitoisuuden alenemaan. Mietin, että sanonko koneellisesta poistosta jotakin, niin ehkä en nyt tähän sitten. Se on aika monimutkainen se. Monia vaikuttavia tekijöitä tuohon radonpitoisuuteen. Tässä on alipainemittauksia Tuusulan asuntomessualueelta. Koneellista poistoa ja koneellista tulopoistoa. Alipaineet on näitä, mitä näissä on kalvoissa nähty, eli liikkuu siellä muutamassa paskalissa ja 10 paskalin kieppeillä. Pääsääntöisesti näissä taloissa niin ilmanvaihtuvuudet oli hyvät. Ohjeiden mukaiset. Näissä nyt koneellisen poiston tehostaminen, eli se käytännössä tarkoittaa sitä, että on asennettu ulkoilmaventtiileitä, jos semmoiset puuttuu alun perin. Ilmeisesti se rakentamismääräyksiin tuli 87 päivityksessä, niin sen jälkeen on paremmin näitä korvausilmaventtiileitä, ja ennen sitä niin korvausilmaventtiilit puuttuu. Oletteko te samaa mieltä asiasta? Mitkä havainnot teillä? Joo. En nyt rupea lukemaan näitä pekkerellimääriä tässä. Samoin sitten painovoimainen ilmanvaihto. Suositushan on siellä asumisterveysoppaassa, että suora putki katolle ja sitten ne venttiilit sinne makuuhuoneisiin ja olohuoneisiin. Siis korvausilmaventtiili. Täältäkin nyt näkee, ehkä sit pystyy arvioimaan, että missä kämpässä on ollut se huono ilmanvaihto, niin siellä saatu se parhaat tulokset.
koneellinen poistoilmavaihdoasennus, eli on asennettu uusi ilmanvaihtokone ja samalla korvausilmaventtiileitä. Niin tulokset vaihtelee. Parhaimmillaan, niin kuin moneen kertaan sanottu, niin voidaan päästä ihan hyvin. Sitä en osaa sanoa, että kuin usein sen pystyy etukäteen sanomaan, että milloin onnistuu, milloin ei. Et jälkiviisas on tässäkin asiassa helppo olla sitten. Niin niistä ilmanvaihtuvuuksista, niin sehän nyt jos vanhassa talossa mittaa jollain propellilla paljon menee ilmaa putkeen, niin sehän ei kerro kaikkea, että osi sitten miettii vanha. Aina ihmiset sanoo, että vanha rintamamiestalo hengittää. Eli käytännössä tarkoittaa sitä, että eihän siinä keuhkoja ole, mutta että se ilma tuulee seinistä läpi, niin siinä se hallitsematon ilmanvaihto tulee myös sen putkistossa menevän lisäksi. Että pelkästään jo sen propelliarvomittaria katsomalla, niin ei ehkä kaikki selviä. Tässä on asennettu tulopoistoilmavaihtokoneita. Aika samanlaisia datoja kuin aikaisemmissa kalvoissa. Tässä koneellinen poistoilmavaihto. Siinä on mitattu alipainetta eri poistoilmakoneen teholla ja ei ole yllätys, että alipaine kasvaa, kun tehoja lisää. Eli tämä nyt on se ongelma, että vaikka ilmanvaihtuvuus paranee, niin se, miten se vaikuttaa radonpitoisuuteen, niin riippuu nyt siitä suhteesta tavallaan, siinä kilpailee alipaine ja se ilmanvaihtuvuus. Ja vieläpä sitten, jos lyödään venttiilit kiinni, niin alipaineet helposti kaksinkertaistuu. Tässä on nyt yksi esimerkki näistä tavallaan alipaineen ja radonimurin kilpatilanteesta. Eli se, jos se nyt, minkälaisen alipaineen nyt radonimuri aiheuttaa laatanalle, niin puhutaan myös muutamista paskaleista. Ehkä siellä imupisteen lähellä voi olla kymmeniä, jopa 100 paskalia. Mutta helposti sitten, jos oikein tiiviit seinärakenteet ja koneellinen poisto, lyödään venttiilit kiinni, niin sitten käy tällainen. Eli se asunnon alipaine voittaa radonimurin alipaine, jolloin radonpitoisuus pomppaa tänne 400. Eli näissä kohdissa on vaan laitettu venttiilit kiinni, venttiilit auki. Jatketaan rakentajien tiivistämisellä. Vartin koitan puhua vajassa vartissa ja sitten jatketaan ohjelman mukaan. No näitä on tullut aika moneen kertaan jo sanottua näin. Mutta kertauksena, eli se latti ja sokkelin välinen rako, se on se tärkein useimmissa omakotitaloissa. Sitten tietty nämä työpaikat, ne tulee erikseen vielä työpaikat sitten. Rinnetalot, jos on kevyt soraharkko seiniä maata vasten, niin äärimmäisen hankalia voi olla. Et siellä radon, jos puhutaan vaikka uudestakin talosta, missä on radonputkisto, niin ei välttämättä toimi. Et sitten ohut rappaamalla, niin pystytään sitä ilmanläpäisevyyttä ja sitä ilma, konvektiolla tulevaa radonpitoista ilmaa, niin pystytään pienentämään tekijällä 1000. Mutta silti siihen jää sitten vielä diffuusio-osuus ja siitä nyt ei ole tarkkoja lukuja mulla antanut. Mutta kyllä tällä ohut rappauksella on kyllä saatu niin kuin tehostamistoimena niin ihan hyviä semmoisia pieniä olemia, mutta kuitenkin mitkä on tärkeitä sitten siellä loppuvaiheessa, kun halutaan tarpeeksi alas päästä. Tyypillisesti pitoisuusalenemat on ollut meidän kyselytutkimuksessa 10-50%. Sitten jos on näitä kellarikuoppia, maapohjaisia kellareita, niin sitten tietty yksi vaihtoehto, että miten sinne nyt, no tuuletuksella, laatalaisella imulla, mutta sitten betonilattian kun valaa, niin se tekee sinne ne tiiviit liitokset seiniin bitumikermillä tai jollain massaava tai vastaavalla tuotteella, niin voi noudattaa rakentamis RT-ohjetta, mitä tuossa kohta käsitellään kanssa.
Mä en tiedä, onko tämä nyt ammattilaisille nyt kuinka tärkeää tätä on näitä painottaa, mutta sanonpa nyt kuitenkin, että se, että tuolla nyt tulee kuvia myöhemmin, missä miten esimerkkiä, miten ei kannata tehdä. Mutta tässä on nämä edellytykset, että rakoon on siihen päästävä hyvin käsiksi, eli jos on parkettia, niin pitää poistaa sieltä reunasta tietyn matkaa, mitä se nyt onnistuu helpoiten. Listat sitten nämä valesokkelihommat on tullut jo mainittua parin kertaa. Tarvittaisiin sitten suurennettava, avarrettava, räälläkällä huolellinen putsaus, imurointi, harjaus. Tarvittaisiin sitten primerit pintaa. Tartuntapintoja on oltava hyvin esillä ja tarpeeksi isot tartuntapinnat, että se kanssa massa pysyy kiinni sitten, jos siellä on jotain lämpöliikettä tai muuta tulee sitten talvilla kesän välillä. No nyt tämä lista ehkä näistä aineista, niin näen, mitä perinteisesti on käytetty, niin ihan elastiset saumamassat, saumausaineet, liimamassat. Kuuma kumi bitumi, se oli 90-luvun uudisrakentamisen torjuntaohjeessa oli tämä kuuma kumi bitumi. Siinä on nämä tulityöluvat ja nämä haasteet ja lisäksi niin joo, ja eikä se nykyisin mene M1-luokkaankaan nämä bitumituotteet. Eihän. Ei. Ja vedeneristysmassasta on saatu hyviä kokemuksia. Niin kuin mainittu jo, niin sitten nämä erilaiset kaupalliset tiivistysjärjestelmät kanssa. Niistä pitäisi meidän saada oikeastaan, olisi kiva kuulla palautetta, että onko ne niin hyviä, mitä mainostavat. Tämä on nyt ehkä tämä viimeinen sitten omatoimisille korjaajille asukkaille, eli se rakojen täydellinen tiivistäminen, että se pitäisi saada sinne kaikkien kaappien ja keittiökaapistojen, jos on kaksikerroksinen talo, niin rappuseen kohta voi olla yllättävän hankala, että sinne ei mitenkään pääse käsiksi sinne. Ja virtausmekaniikassa on sillä lailla hassu, että puolet raosta tiivistät, niin se virtausnopeus kaksinkertaistuu näin yksinkertaisella mallilla. Eli se lopputulos se on aika lailla nolla. Tietenkin sitten on huonekohtaisia eroja, voi olla muita. Mutta se on jokaisen helppo kokeilla, niin kun jos asukkaita ei tee se itse miehiä ja naisia ajattelee, niin se on helppo kokeilla. Ja se ehkä osin heijastuu näissä kyselytutkimuksen tuloksissa sitten. Et parhaat edellytykset on tietenkin, jos on betonirakenteiset seinät ja pääsee helposti siihen betonilaattaan kanssa käsiksi, ettei ole parkettia, niin tulokset on ollut todellakin ihan hyviä. Näissä on tämmöisiä ehkä tyypillisiä maltillisia alenemia. Mutta jos niinku säteilysuojelua miettii, niin onko tässä nyt sitten järkeä tämmöisestä niukasta enimmäisarvoalituksesta, niin siitä voi pohtia sitten vaikka kuin pitkä. No niin, tässä on aika vanha kuva sitten. Siinä laitetaan massaa huolella ja tosiaan voi käyttää palkosaumaa tai sitten jos on isompi rako tai avarrettu isoksi, niin pohjanauha ja siihen päälle sitten parin sentin kerros sitten elastista saumamassa. Tässä on nyt se esimerkki, mille voi naureskella sitten. Eli tässä on vain silikonit rätkästy tuohon. Onko varmaan lastulevyseinä ja parketin. Sen tässä jalkalista otettu pois, että siitä pisteet. Mutta ei tämä toimi tämmöinen. Tässä on sitten yhdestä rivitaloyhtiöstä asunnosta. Siellä poistettiin kaikki pintamatskut lattiasta ja keittiökaapit ja lyötiin vedeneristysmassat. Tämäkin taisi olla semmoinen, missä putkisto ei sitten lopulta toiminut. Siellä oli liian karkeat täytöt siellä anturoiden alapuolella asti ja tiivistäminen jäi sitten ainoaksi vaihtoehdoksi. Tällä se oli kallis oppiraha, mutta et se lopputulos oli hyvä sitten, kun se tehtiin huolella ja hyvin. Eli ihan normaalisti vedeneristys, miten se nyt tehdään, eli massa ja tukinauha ja uusi massaus päälle. Sitten nämä väliseinät voi olla ongelmalliset, jos on... Tässäkin on
metallirunko laitettu kipsilevyt, niin sinne se jää sitten ulkoseinän se rako jää tiivistämättä sen väliseinän paksuuden verran. Ja se on riittävä rako, mistä radonpitoinen ilma pääsee sisälle. Sitten nämä tämmöiset läpivienit putkirykelmät ja nämä, niin nämä on jälkikäteen sieltä seinän sisältä on ikävän työlästä käydä tiivistämään. Ja miten tässäkään nyt mitä massoja pistät sitten. Yksi on, minkä näin, niin se on sähkötaulun alla. Oli uretaanivaahto ruikittu sinne tänne ja sieltä pursu sitten ne pallurat ja muuta. Niin miten sitäkään tiivistät? Ei sitä saa sillä siistiksi millään. Nämä nyt on ammattilaisille, tai tällä hyvinkin tuttuja sitten. Nykyisen kivasti näkee, on tullut sitten ihan näitä tiivistystuotteita sitten, että on joku tämmöinen taipusaa muovia ja se vedetään tämmöisellä kiristimellä tuohon kiinni ja putken tai sähköhdon ympärille toinen päin. Mutta näistä voi tulla yllättävän paljonkin ilmaa ja riippuen nyt sitten, missä nämä on, että jos on teknisessä tilassa ja minkälainen ilmanvaihto teknisessä tilassa on, niin sillä voi olla isokin merkitys sitten asunnon pitoisuuteen. Eli niin kuin just tässä tapauksessa, niin 2000 becquerelia teknisessä tilassa, niin se kasvatti asuintilojen radonpitoisuutta 200 becquerelillä kuutiossa. Sitten me ollaan noissa kyselytutkimuksissa ja otantatutkimuksissa koitettu katsoa, että miten tämä läpivientien tiivistäminen, mutta ilmeisesti se kuitenkin on se merkitys on huomattavasti pienempi kuin se lattia-seinäraon tiivistäminen. Et se ei niissä niin kuin otannoissa ei nouse esille. No ehkä tulevaisuudessa, kun se kermin asentaminen ja putkisto yleistyy, niin ehkä sitten, mutta et muuten niin tilastollisesti niin tätä on vaikutusta niin ei ole pystytty vielä näyttämään. Se usein niin ihan jo kädellä tuntee, kun se, että tulee kylmää ilmaa ja nyt se on sitten siitä maapohjasta kiinni, että onko se 10 vai 100 000 becquerelia kuutiossa ilman mitä sieltä tulee. Sopiiko tämä nykypäivää tämmöinen pohjanauha ja saumausmassaa päälle? Niitä on varmaan, eikö vaikka, niitä on eri firmoilla on näitä tämmöisiä kumisia tiivistyslappuja, niin onko kumpaa te, olette sitten ketä käyttäneet, mitäkin? Siinä on lähinnähän, siis tässä ei ympyrän malliset, mutta jos ajatellaan totakin läpivientiä, niin se on suhteellisen hankala sen pyöreän tuon ympärille saada, koska ne on yleensä on seinän vieressä. Niin. Niin näissä asioissa, että joku tuossa taas vieressä, mikä toi on toi pienempi, niin siinä on niin vähän helpompi saada niitä. Lähtökohtaisesti periaatehan on niissä se, että pääsisi suoraan päältä pujottaa ja se voisi vähän niin kuin venyä siitä kyllä. Mutta tossakin kun on putki, niin ethän se saa sitä. Ei sitä, se pitäisi ottaa. Joo. Pitäisi ottaa auki. Ja ihan totta jälkeenpäin, niin se ei toimi. Niin, joo. Se ei ole niin kuin yksinkertaisesti, se ei ole niin helppoa. Joo, että se uudisrakentamisessa se toimii. Joo. Joo. Et kyllä se tää vielä tätä. Ja sitten välillä näkee, että se on salaojaputkeen se suojaputki, niin sitten siinä vielä saa askarella se vaikka vedeneristysmassat siihen ympärille. Joku raukka oli koittanut maalariteipillä vetää. Niin ei se tätä toimi. Saattaisi olla ilmastointiteippiäkin. Mutta kuitenkin. No tässä nyt tämä on yksi pahimmista, mitä meillä on tullut vastaan. Et uudiskohde. Sinänsä ikävä väliinputoaja, että se oli rakennuslupa on ehkä ennen sitä ja suunnittelu tehty ennen 2004, jolloin RT-ohjekortti uudistui tai julkaistiin se ensimmäisen kerran ja uudistettiin se vanha YM-ohje. Niin, siellä on rinnetalo vanhassa sorakuopassa ja ihan tiivistämättä harkkoseinä. Maata vasten. Ei putkisto toiminut.
Sitten vielä epäonni jatkuu, tilas kaivorakentaja, mikä teki käsin liian matalan kaivon alarinteen puolelle. Vaan 50%. No nyt sitten on sitten tätä tutkittu meidän imureilla ja salaajaputkistosta, niin sillä päästään hyvin. Ja lisäksi sitten tehostamistoiminnan niin näitä tiivistyksiä sitten ohut rappaamalla. Mutta sielläkin on kantavat väliseinät siellä sisällä, niin siellä on jo pinnat viimeistelty ja muuta, niin ikävä käydä repimään kaikki auki. Tämä on nyt tässä vaatehuoneessa se väliseinän sisällä. Tämäkin uudiskohde. Sitä mä oon kysynyt, mä itse en ollut vielä talossa tällöin. Ja oon kysynyt, että oliko imuri päällä vai ei, niin sitä se on se selvitystyö kesken vielä. Että löytyykö muistinpanosta sitä. Mutta ilmeisesti bitumikermi oli asennettu ja nyt tämä yksi vuotava läpivienti niin olohuoneessa aiheutti 600 pekkerelliä kuutiossa. Ja sitten tämä valoittiin tuommoisella lattiatasotteella umpeen, niin pitoisuus tippui 60. Tämä on ehkä niitä parhaita esimerkkejä. Mutta toisaalta harvinaisia myös. Noin, katos. Nyt jos ei ole, no minuutti yli. Onko kysymyksiä?